Tervetuloa tänne Jalasjärven uudelle tehtaalle. Tänään puhutaan Wavesta. Taneli Timlin, sä toimit kiinteistötoimialalla teknologiajohtajana täällä Koja Groupissa. Kerro meille, mikä Wave on pähkinänkuoressa? Me ollaan koneenrakentajia ja siksi me sanotaan, että Wave on kone. Ja tämä kone säästää kiinteistöjen ostoenergian kulutusta jopa 70%, eli todella paljon. Ja Wave koostuu 3 osasta: Selector, System ja Evidencer. Selectorilla valitaan ne tavoitetasot kiinteistön sisäilman laadulle ja energiatehokkuudelle. Ja sitten se määrittelee tämän teknisen järjestelmän eli systeemin. Ja sitten tämä Evidencer, 3. pala, niin varmistaa, että se tavoitetaso saavutetaan. No mitä hyötyä Wave tuottaa kiinteistönomistajalle, rakennusalalle ja entäpä yhteiskunnalle? Rakennettu ympäristö on erittäin suuri päästölähde ja sen päästöjä pitäisi tiputtaa yli 80% seuraavan 10 vuoden aikana. Ja niitä päästöjä voi pienentää kulutusta pienentämällä tai sitten puhtaammalla energialla. Ja Wave keskittyy siihen kulutuksen pienentämiseen. Ja siitä on tietysti kiinteistöomistajalle ihan suoraa hyötyä energiakustannusten kautta, rahoituksen kautta, vihreän rahoituksen kautta ja sitten tietenkin se sisäilman laatutaso, että se viihtyvyys paranee, jolloin vuokratuotto on korkeampi. No sitten yhteiskunnan kannalta se merkitys on tietenkin ihan valtava, että energiateollisuus tekee kaiken mahdollisen, että saadaan sitä energiaa tuotettua puhtaammin. Mutta tässä saadaan se vaikutettua sen kulutustason kautta erittäin merkittävästi siihen kokonaisuuteen. No mihin Waven energiansäästö perustuu? Yksinkertaistettuna siinä pyritään hyödyntämään yksi ostettu energiayksikkö sen kiinteistön sisällä mahdollisimman monta kertaa. Ja se järjestelmän sydämenä toimii tämmöinen energia-asema, Zillerin kehittämä ja valmistama tuote, joka huolehtii sen kiinteistön lämmityksestä, jäähdytyksestä ja energian kierrätyksestä. Ja sitä tämä energia-asema voi kerätä esimerkiksi poistoilmasta, ravintolan kylmälaitteilta tai muista energialähteiden jäähdytysverkostosta esimerkiksi. Ja sen lämmön se voi hyödyntää sitten kiinteistön tilojen lämmitykseen, ilmanvaihdon lämmitykseen, käyttöveden lämmitykseen tai varastoi sitten maaperään, jos siinä kohteessa on geoenergiaa. Ja sitten toinen iso pala sitä kokonaisuutta on tietenkin se ilmanvaihto, eli ne on ikään kuin sen järjestelmän keuhkot ja reagoi sitten siihen käyttöasteen muutoksiin, mitä siellä tiloissa tapahtuu. Että silloin kun siellä on kova kuormitus, niin vaihdetaan ilmaa enemmän ja sitten hiljaisempina hetkinä riittää semmoinen pienempi ilmanvaihto. Ja jatkuvasti tarkkaillaan niissä tiloissa sen ilman laatua niiden tilakohtaisten laitteiden kautta ja varmistetaan, että siellä on hyvät laadukkaat olosuhteet jokaisessa tilassa. Kokonaisuutenhan niin kuin lämmitys, jäähdytys, ilmanvaihto, niin ne on ylivoimaisesti suurin osa sen kiinteistön energian kulutuksesta ja se on äärimmäisen tärkeää minimoida se kulutus ensin ja sitten kun se on tehty, niin sitten voidaan tuottaa se energia tarvittaisiin omavaraisestikin sieltä aurinkosähköllä esimerkiksi, niin kuin täällä Jalasjärven tehtaalla on tehty. Tämä loppu nivoutuu sitten siihen todentamiseen, eli tähän Evidencer-työkaluun ja sillä pystytään sitten yksinkertaisesti katsoa, että kuinka hyvin saavutettiin se taso, mitä lähdettiin tavoittelemaan. Wave on systeeminen innovaatio. Miten se on syntynyt ja miten se on kehitetty? Joo, tämä on syntynyt tässä muutaman vuoden aikana 2 puhtaasti kotimaisen teknologiayrityksen yhteistyön tuloksena, eli Koja ja Ziller-yhtiöt ja meidän valmistama teknologia lämmitykseen, jäähdytykseen ja ilmanvaihtoon, niin se on ylivoimaisesti isoin osa sen kiinteistöenergian kulutuksesta ja siksi meidän täytyy etsiä parempia ratkaisuja siihen millä tavalla se energia kannattaa siellä kiinteistössä tehdä. Ja silloin kun aloitettiin muutama vuosi sitten tämä työ, niin haettiin näkemyksiä tuolta kiinteistöomistajilta ja itse asiassa me yllätyttiin vähän siitä, kuinka valmiita siellä ollaan vastuullisuusasioiden suhteen ja meillä on kova luotto siihen, että nyt on niin kuin oikea aika siirtyä sitten tavoitteista toteutukseen ja lähteä miettimään järkeviä
järjestelmiä kiinteistöihin. No millaisia haasteita Vei voi kohdata rakennusalalla? Joo, tämä on mielenkiintoinen kysymys. Rakennushankkeen toteuttajan tai taloteknisen järjestelmän rakentajan intressissä harvoin on se elinkaaren aikana saavutettava hyöty ja se ansaintalogiikka perustuu usein siihen, että minimoidaan se alkuinvestointi. Ja se on tietenkin siinä mielessä harmi, että kuitenkin rakennushankkeen kokonaiskustannuksiin nähden niin hyvin pienellä panoksella on mahdollista saada tosi iso vaikutus sinne energian kulutukseen ja energiakustannuksiin ja hiilijalanjälkeen. Ja siksi tietenkin niin kuin kiinteistöomistajien ja heitä edustavien kannattaisi vaatia kehittyneempää teknologiaa kiinteistöihin ja lähteä hakemaan semmoista ajattelutavan muutosta. No mitä Veivin yhteydessä käytetty lause "Show me the green" tarkoittaa? Show me the green tarkoittaa just tätä ajattelutavan muutosta, eli nostetaan katse vähän pidemmälle siihen elinkaareen ja siihen, että kun investoidaan kiinteistöön, niin minkälainen vaikutus sillä saadaan sitten aikaiseksi.